Tervetuloa tänne Jontsa 73 kanavalle seuraamaan laivamatkaamme Vaasasta Uumajaan vaasalaisen uudella Auroran Botnia-laivalla. Meidän varustus ei ehkä näytä ihan normaalilta risteilyvarustukselta, mutta kun aloin tätä reissua suunnittelemaan matkakumppanini Iivarin kanssa, niin hän ehdottikin, että mitä jos otettaisikin polkupyörät mukaan. Ja siitä se idea sitten lähti. Nyt ollaan täällä Pasilan rautatieasemalla odottelemassa Vaasan junan lähtöä. Nyt ollaan 1,5 tuntia tultu ja ollaan Tampereella. Tästä on vielä 2,5 tuntia Vaasaan, eli Helsingistä Vaasaan menee semmoinen 4 tuntia junatyypistä riippuen ja sitten siitä eteenpäin. Täällä on vielä maskisuositus päällä, niin pidän tämä sitten kasvoilla. Nythän muuten pääkaupunkiseudullakin on vapautunut nämä koronarajoitukset aika hyvin. Joukkoliikenteessä kuitenkin toivotaan maskin käyttöä. Kun alettiin suunnittelemaan tätä reissua, niin tähdättiin aluksi tuohon torstai-aamun kello 8 risteilyyn. Myös viikonloppuisin lähtee 8 aamulla laivoja, mutta se edellyttää sitten, että tulee edellisenä päivänä Vaasaan ja yöpyy, jos julkisilla on liikkeellä. No intohimoisena polkupyöräilijänä Iivari ehdotti, mitä jos otettaisikin fillarit mukaan reissuun. Lähdetään tällä kello 15 laivalla kohti Uumajaa. Se on 17.30 ruotsiaikaa Holmsundin satamassa, josta on sitten vielä 20 kilometrin fillarimatka Uumajaa. Takaisinpäin lähdetään huomenna kello 11.15 laivalla ja se on 15.45 Vaasassa. Sitten on semmoinen 15 minuutin pyöräilymatka Vaasan rautatieasemalle. Vähän se jännittää kyllä nyt tässä vaiheessa, että moro, mä olin tuolla, mä kuvaan tässä nyt vähän selostusta, niin katsotaan, jos sulla on lippu siinä, niin joo. Eli meillä oli ne fillarit siinä alhaalla. Ja nyt tässä vähän jännittää tietenkin se, että laiva tulee Vaasaan 15.45 ja eihän siitä ole kuin 15 minuutin pyörämatka takaisin rautatieasemalle, mutta minkälaiset noin maahantulosysteemit sitten näin korona-aikana on. Siinä on 40 minuuttia aikaa päivän viimeiseen junaan, joka ottaa polkupyöriä vastaan, vielä myöhemmin lähtee toinen juna. Eiköhän tässä kaikki suju niin erinomaisesti kuin tähänkin mennessä. No niin, laivaan nousu sujukin niin nopeasti, että en ehtinyt edes virittää kameraa tuohon fillariin kiinni, mutta ehkä sitten huomenna uudestaan. Aurora Botnian alempi autokansi näyttää tältä.
välillä pitäisi keskittyä katsomaan, mitä niissä kylteissä lukee, eikä vaan kuvailla niitä. Pelastusveneiden sijaan Aurora Botniassa käytetään pelastautumiseen kahta laivan kannelta laukaistavaa evakointijärjestelmää. Laukaisun myötä veteen putoaa evakointisukka ja pelastuslautta, joka täyttyy automaattisesti. Kun lautta on täyttynyt, matkustajat voivat liukua sille evakointisukkaa pitkin. MS Aurora Botnialla on 2 matkustajakantta ja matkustaja otetaan enintään 800 henkeä. Hyttejä aluksella on 68 kappaletta. Ajoneuvoja ja rahtia kuljetaan 2 autokannella ja kaistametrejä on yhteensä 1500 metriä. Aluksen pituus on 150 metriä ja leveyttä sillä on 26 metriä. Aurora Botnian nopeus on 20 solmua ja merenkurkun ylitykseen kuluu aikaa noin 3,5 tuntia. Polttoaineena Aurora Botnia käyttää nesteytettyä maakaasua, LNG:tä sekä dieseliä. Mahdollisuus on käyttää myös paikallisesti tuotettua nesteytettyä biokaasua, LBG:tä, kunhan sen tuotanto saadaan käyntiin. Satama-alueella liikkuessaan alus voi käyttää myös akkuja.
hyvää ruokaa. Alakartte ruokahan oli suorastaan erinomaista, mutta sitten taas tultiin tähän kahvilaan ottamaan kahvit, niin aloin miettiä, mikä tästä mulla tulee mieleen, niin ehkä nykyaikainen koulu tai Ikean tavaratalon ravintola näistä penkeistä. Tähän sinne laivaharrasteet. Tähän näin. No niin, nyt meillä on tässä hyttien haku. Mulla on tämmönen matkalippu, jossa on pelkkä QR-koodi. Kokeillaan suoraan tähän, mitä tapahtuu. Tulosta avainten määrä 2. Käsittämättömän helppoa. Voiko olla edes näin yksinkertaista? No niin, 8728 täällä on näin, niin oi jää, siinä on noin. Hieno. Kokeilepa ojentaa meille. Neljä hengen ulkohytti. Televisio, pöytä, sängyt, makeisia. Katsotaan vessavarusteet. Toimii energiaa säästävästi tuosta valo, että tummista on puhukkaa sisällä. Suihku. Pieni kokoiselta näyttää suihku. Kovin on uutta niin kuin laivakin. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Tästä huomasin, että niin kuin tuolla kahvilassakin oli kovasti näitä USB-latauspisteitä, niin myös täältä löytyy kivasti yläsänköjen valasimissa on tommoset USB-pisteet, kuten myös tuossa kirjoituspöydän äärellä, ja Iivari vielä löysi täältäkin pöydän alta. Kyllä. Sitten tietoturvasta huolestuneet tietenkin ottaa vaan semmoiset USB-piuhat mukaan, missä on pelkkä lataus eikä se data liitettynä. Ja täällähän on kivan näköiset nämä
jonkun sortin ledivalasimet kai. Kovin on kirkkaat. Mahtavaa. No nyt ollaan takaisin Aurora Botnialla ja ei tosta eilisestä Uumajan vierailusta nyt hirveästi jäänyt kerrottavaa, eli tultiin satamaan 17.30, oli aika myrskyinen keli. Onneksi oli myötä tuuli, niin vesisateessa päästiin kovaa vauhtia ajamaan Uumajaa. Oli kyllä aika pimeetä, mutta tässä valtateillä, tai eihän toi nyt me tultiin toista tietä Uumajaan, niin tosi hyvä toi Piannar, olisiko 1,5 metriä leveä, niin siinä oli hyvä pyöräillä, turvallista. Hotellissa sitten käytiin saunassa pari tuntia ja sen jälkeen syömään ja nukkumaan. Iivari kävi tuossa aamulla vielä kaupassa ja sitten lähdettiinkin takas tullessa oli hyvä keli, tommonen poutakeli ja pientä vastatuulta, mutta ei se nyt pahemmin haitannut. Nähtiin tuossa toi vanha Vaasa Linesin laiva ja sekä tää Aurora Botnian satamaan tulo. Me on tässä tosiaan nyt tää ulkohytti, niin pääsee suihkuun ja vaihtamaan vaatteet. 11.15 pitäisi aluksen lähteä Ruotsin aikaa kohti Vaasaa ja perillä ollaan 15.45. Tässä on vielä pitkä päivä edessä ja 10 kilsaa pyöräilyäkin, niin tultiin sitten syömään tänne kahvilaan ihan kunnon annokset. Nyt olisi tarjolla lasagnea ja salaattia ja iso A-olut.
sanoin, että tää on ihan perseistä. Et menkää tästä. Ilmeisesti Google-kartta huomasi, että mä oon käyttänyt GoProa täällä. Se haluu näyttää mulle, kuinka hyvin GoPro toimii mukulakivellä. Tästä vaan alas ja sitten juna-asema pitäisi näkyä vasemmalla. Anteeksi, oikealla. Jossain kohtaa. Tästä oikealle. Käsijuna tää on Helsinki. Joo, tässä on näin alkaa ympyrä sulkeentumaan. On taas täällä Pasilan juna-asemalla. Aurabodnian risteilyt ja Uumajan vierailu takana. Ja mitäs tuosta laivasta sitten voisi sanoa? Se oli uutuuttaa kiiltävä ja erittäin modernin näköinen. Tuommoinen perinteinen laivaromantiikka on kyllä kaukana. Harmillisen vähän oli porukkaa liikenteessä, mutta varmasti laiva ajaa asiansa tuossa Merenkurkussa. Se on itse asiassa ensimmäinen uusi laiva, mitä sillä välillä on käytössä. Omalta osaltani en ehkä kuitenkaan lähtisi täältä Helsingistä uudelleen pelkästään risteilymielessä, mutta jos olisin Ruotsiin tuonne Uumajan korkeudelle menossa ja siitä eteenpäin, niin ihan varteenotettava vaihtoehto. No tästä omasta kanavasta, YouTube-kanavastani, niin mulla on tuossa kesältä parikin matkaa, mistä voisi editoida videoita. Ja sittenhän vuodenvaihteen jälkeen on tulossa niin Vikingin Glory kuin Tallinkin Maistaari, niin katsotaan saadaanko sieltä sitten jotain matskua lisää. Pitäkää ittenne terveen. Moi!